Nyt lähtisi puisto penkin alta. Teidän täytyy siirtyä. Tähän tulee moottoritie ja junarata. Sinä näet ja tiedät, mitä ympärilläsi tapahtuu. Pitäisikö median kertoa siitä? Kerro tietosi Huuhkajalle eli meille. Huuhkaja on uutispalvelu, joka tekee juttuja yhdessä yleisön kanssa. Vinkkaa, vuoda, analysoi tietoa, ehdota aihetta. Voit jakaa asiantuntemuksesi ja sisäpiiritietosi, kokemuksesi ja kysymyksesi. Toimittaja saa apua ja inspiraatiota omaan työhönsä sinulta. Aika hieno juttu. Huuhkaja haluaa herätellä aiheita, jotka ovat tärkeitä ja ihmisiä lähellä. Antaa äänen kokemuksille, jotka jäävät vaille huomiota. Samalla lehdet saavat uusia näkökulmia ja lukijoita. Älä vain lue uutisia. Ole mukana tekemässä niitä.